Kato oli se antari. Kyllä mä luulen, että olisi kyllä. Joo, oikein. Henkilökuntaa lähtee ensin. Joo, me saadaan kato liikkeelle. Mä en ota punaisella yhtään mitään. Mä menen. No niin, ja sitten tuo lähtee nautuun. Mekaanikko, joka erikoisala on veitsin heittely. Jotenkin oudosti. Vähän kuin laakeri näin. On se vähän semmoinen. Minä en ole niitä seurannut. Kumminkin taas se on niin vetiä Ei se kilkata, mutta kato se. Se pitää vaan siinä ajossa sen saakutimmoisen kirkkiä. Vedetään toi toinen litra öljyä. Tulee palaa alarukkusta öljyä. Niin, jos se on öljy vähistä, niin se voi. Kato, sun pipos. Pistä pipa vähän, niin on oikein kyllä hullun näköinen. Mä en takkaan, kun autot on kyydissä, niin kuka vittuilee. Aina hyvä, että sulla on huoltomies mukana. Valumaa. No pistä puolikas, jos yläruppustakin vielä tulee. Toi on ihan mustaa. No sehän on aina tässä. Joo, kyllä. 20-luvun alusta jostakin. Joo. En tiedä sitä, että onko niitä yhtään tallessa. Ja sillä lailla, että ei ole osunut kyllä mun kohdalle. Että olisi tämmöisellä vaihtoehtoja osalla. Silloin tosiaan tämä Sandin Niilolla. Lainoksissa oli piirroskuvina. Joo. Jotakin, että miten se, mutta ne kumpikin. Se on kahdella vai neljällä sokalla. Joo. Ja kaksi miestä nostaa sen istuin osan ja kaksi miestä nostaa lavan. Niin, se on. Nyt on varmaan vuosi, kun ei ole siis videokuvaa sieltä meitä ihan tällä ei salaa. Paparazzi. Tää
Tuolla, missä voisi pestä käsiä. Terve. Niin. Hei, hei. Soitellaan. Nähdään taas. Joo. Oi. Moi.